Tänään on mun päivä. Mä kuvaan teille My Dayn, kello on 9. Let's go! Tässä on Eikan kamat valmiina lähtöön, mun kamat valmiina lähtöön ja Eikka valmiina lähtöön. Joo, Eikka menee tänään hoitoon, koska mä lähden töitä jälkeen Ruotsiin Adidaksen D-Rap-lenkkarilanseeraukseen. Eikka, onko kiva päivä? Istu. Hyvä. Vedä Eikka hoitoon ennen lähtöä. No niin, nyt mä oon siis heittänyt Eikan, nyt mä oon menossa duunia. Oikeesti multitasking, mä oon niin varma, että mä tuun tiputtaa tän kameran vielä. Jotain menee tänään rikki. Mulla on sellainen fiilis. No niin, mä haluan näyttää teille mun työpaikan. Tässä mä oon töissä. Missä? Sanomatalo. Jussi! Kuka meillä on vieraan? Keskeytinkö mä tiedän, moi! Ei mitään, moro! Saanko mä tunkeen mukaan? Saanko tunkeen mukaan? Saat tunkeen mukaan. Kiitos. Olisin voinut tulla pikkasen meikkiä tähän päivään, mutta en kerennyt. Nyt mä vastaan olemaan maileihin, sit mä menen syömään, sit mä tsekkaan itten lennolle ja sitten lentokentälle. No niin, My Day jatkuu. Joonas tuli just töihin. Nyt jo, kello on 11:30. Nyt me ollaan tässä studiossa vähän aikaa, jauhetaan ja sit mennään syömään. Eiks niin, pojat? Yes, sori, että mä teen näin. Anteeksi tästä. Nyt vois mä haluaisin mun hienon outfitin. Meinasin ottaa saman paidan. Meinasitko? Oltais melkein oltu samiksi. No niin, mennään nyt Joonaksen kanssa syömään. Nyt koska sulle ei ole meidän kulkulätkää, niin meidän pitää mennä alakautta, kellarikautta. Joo, salareittiä. Niinku roskaväin. Tänään me syödään spagettia. Ja lohta. En mä tiennyt, että näitä voi yhdistää. Joonas. En mäkään, mutta kokeillaan. Katsotaan, mitä tulee. Tää näyttää ihan okolta, mutta Stadin paras lohiteriaki on Boom Roomissa, Iso Robertin katu 46. Joonas, mitkä bileet täällä on? Täällä esitellään. Tää on vähän tää sanoma, täällä on tämmönen paikka, että tää niinku aina tapahtuu jotain semmoista omituista kuin jossain. Ollaanko me Hesarin toimituksessa ehkä nyt? Kai. Niin, me ei todellakaan kuuluta tänne. Rita Tainola on tässä kerroksessa, mua jännittää. Siis mitä täällä tapahtuu? Täällä on ok. Okei, moro! Moi moi. Moi. No niin, nyt mä oon täällä Joonaksen iltapäivässä spiikkaamassa vähän somee. Meillä oli pikku ongelma. Jekku kertoo kuulijoille Aleksandrasta, joka on ottanut meidän Instan haltuun ja me ei tiedetty, miten se nimi lausutaan. Mut kävi ilmi, et ei se itekään tiedä, joten ei hätää. Siis Instagramissa on tällä hetkellä ihan superupea Aleksandra. Varmaan aika monella tuntematon nimi, mutta hän on lämpärinä muun muassa Dua Lipan keikalla Dublinissa huhtikuussa. Ja Suomen eka keikka Flowssa. Se oli siinä. Sitten vähän lisää sometusta. Tässä kohtaa aina jännittää, että onko taksia tolpalla. Ei jumaa, just joku meni sinne. Toi autettu Venäjällä. Kiva laittaa nää lenkkarit jalkaan, kun on vähän kiinni. Mutta eikö se hieno? Nyt on checking tehty ja... Kuski, eikö niin me kerätään vielä kyllä koneeseen? Ei mitään hätää. Kello on 14.07. Ajoissa. 14.06. Mä oon ajoissa, eikö niin? Kyllä. Tässä on nähty mun Glamour Life vaihdon vessassa vaatteet. En piiri puukkuvaa. Hei, mun oli tarkoitus tähän vessassa meikkiä. Mä tulin tähän haistelemaan hajuviseen. Mä saankin tästä meikin. Voitteko te uskoa? Kelly will do pretty makeup before my flight. Super random, mut ihanaa. Lentokoneessa. Hätätilanteessa jättäkää kaikki käsimättä tavalla. Otan tietenkin vessassa selfieitä. Myös. No niin, täällä pitäisi olla mulla kyyti. Apua! En tiedä missä. Muut mimmit on tullut jo ennen mua. Koska mulla oli pari palaveria, mitkä piti hoitaa ennen. Joten nää on vähän myöhässä, mutta
Ihan kohta meistä on. Saavuin hotellille. Tässä olisi 28 minuuttia aikaa ennen drinkkejä, johon kaikki kokoontuu. Tervetuloa mun My Dayhin. Vihdoin hei, perillä. Ja mun My Day. Täällä on niinku Suomi-gängi. Me ollaan, kattokaa näitä nauhoituksia. Siis mitä neroja täällä on? Ei. Okay. I'm so sorry. Kiitos vaan. Mä en todellakaan itse keksinyt tätä. Kiitos vaan, Shaba. Kiitti. Tää on niinku shoutout sulle. Okei, okay, nyt saa. Noni, nyt me ollaan kohteessa. Kattokaa miten. Victor, you ready? I'm motherfucking ready. Motherfucking ready. Okei, tsiikatkaa, siis meillä on dinneri, missä jokaisen nimi on laittu laaservaloilla. Nää on siis laaser. Nää laaserit ohjaa. Jokaisen nimi on laitettu. Ja laasereille jokaisen nimi. Jos teet näin. Vaikka noin. Wow. Tribeeks on maailman siistein dinneri. Siis on. Mä en oo ikinä ollut varmaan näin makea dinneri. White wine. White, but I already have some. For the main course. Oh, yeah, yeah, yeah. White. Neljä hyvä aika. Maide loppuu tähän. Ja mennään ostamaan hodareita nyt. Right guys? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? We're going to buy some negotiating the necklace. We're going to buy hot dogs. Hello. Get it ilmaan.